Torruun tuosta vaan. Ei Toihan ei ole nyt hyvä kuin hyvä, koska tämä on tavallaan minun tuohon niin otettu. Että se olisi voinut pelata, se oli minun mielessä. Mutta ei viisi huono. No, mä ajattelin, että mä teen jotakin sekoitan keskustelua. Siinä on vähän se puoli, että jos katsoo ne upseereita, niin mulla on kaikki upseerit pelissä jo. Luulen, että Petrillä olisi ollut jotain parempia joukkoja. Mä en löytänyt sitä varmaan ihan parasta kyllä. Siis sen tota... Ja te olette pelannut ilmeisesti lopun aika pikkeleen tahtiin, koska se meni suhteessa demokraattisesti lopuun. Koska mä jossain tuossa vaiheessa viimeisessä katoin, nyt on siis kirjoittanut. Mm-hmm. Siis se H3 jälkeen, siis se oli ihan kiinni hotelottelu. Joo, se oli paljon. Siinä vaiheessa niin, nyt löydy tuonne E5, mä mietin, jos... Siinä on monta mahdollisuutta. Monta mahdollisuutta. Tätä jotain semmoista ja mahdollistaa sitä. Ja mä tiedän, onko toi loppuoleksi silleen hyvä. No ei, mutta mä ajattelin, että jotain sinne voi tulla, kun mä otan näin ton. Mä jätin sen näin. Että mulla oli tää ruupi täyttäjässä. Niin, se on hieno. Nytkin otat paikkoja, että lyöks mä pari kertaa ton E5 ja tämän hankaseen 4. Se on yksi mahdollisuus. Mites mä nyt jatkankaan? Sä tulit tuolla E4, että mä pidin kyllä parhaana siitä. Niin, tässä on taas pari vaihtoehtoja, tai sitten tänne tulee alkuun. Jos mä tässä olisi ollut varmaan jotain. Sitä pitää myös pois F5, joka jossain suhteessa voisi kanssa. Se olisi ehkä voinut olla, kun mä pelkäsin tuon linjan avautumista tuolta kautta. Se leikkaa ne D4. Joo. Se oli noitakin. Katsotaas vähän, että tässä oli... Jos tämä menee tänne, niin
Joo. Niin voi kyllä heti pelata. TV:ssä on ihan se mahdollisuus. Tuli sun nuoro. Itse se on sitten tätä. Tämä on toisaalta niin kuin sitten. Ei, tossa. Siinä on pakko jäädä. Paras F6 on vähän köyhemmäiset paikkaa. Aina heijattaa. Tää on ehkä ainoa. Se oli siinä vaikka mulla oli kasvatuksena, että mä saan nää toimia. Mutta mä saan, että missä nää toimii. Sitten mä otin tuolla voittoa. No kyllä se sitten täällä sai toimimaan. No siellä sai toimia kyllä sitten vihreä. Mä olin vähän niin, mä olin pelaamassa F4 eli mä hommasin. Se on aikaa kusessa siihen. Mä olin vähän aikaa kusessa siihen. F3 niin mä olin vähän heikko. Mä en oikein tiedä miten mä otkaan. Mä lähdin sen F2-sekaan. Se on varmaan parempi se. Se on varmaan parempi.
Siis tällä hetkellä onko se kerätty sotilas hetkellä kai enää? Hetken aikaa tosiaan. Se rupeaa sieltä kulkee jo siitä. No juu, ei mitään, että peli meni toisella tavalla. Niin, siis se olisi ollut vaihtoehto itse asiassa. Joo, se olisi näin. Tiedä, että tämä on kuitenkin parempi. Se voi olla, että se on kuitenkin parempi. Joo, se on näin. Ja oli tossa. Sitten oli joku ratsu muuten tuolla vielä. Ja tossa. You can wait, you can do something other. Tää oli näin vielä. You can wait. Mä tän päätin ottaa sen vähän. Mä näytin niin sekavalta toi, että mä nostetaan sillä vielä. Niin tää on. Joo, mut sit sä tulet sen. Mä oon vähän sitä mieltä, että mun pakko jatkaa tällä tavalla. Selvä. No, joo. Koska tähän ei toimi tää on ollenkaan. Ei toi tossa. Jos näin tämmösiä. Joo, tää. Joo, nimenomaan näin, koska sit se löytyy tuonne kaksi kertaa sitten kattoo. Niin, mä hävin sodan päivyyden pakolla. Koska nyt mun on pakko suojata toi jollain. Ja joo. Joo, hän ei väistä mua. Kyllä. No en ole varmaa, ehkä tääkin on pelotteeksi. Joo, uskottavammat, kun siellä mieluummin näin. On se paljon, oli se vahvempi. Ja tuli tornin puutteen. Mä otin se siihen väliin. Se on varmaan taas siirtyä aina hyvin. No, se on ihan ainoa. Koska muuten suht on tää. Mutta mä en ratsu siellä. Ratsu tai laipauttaa. Sitten se ei tuntuu. Nyt mä keksin parempaa. Ja sitten mä panin nää pakkovaihtoa tonnin tuolla. Ja nyt kyllä silleen, että mites tää ponin. Siinä ei oikein paljon. No ihan mä teori. Joo, nyt siinä on erilaisia taktisia muutorkastelua. Typical. Mä teen tuohon H5. I prefer white in this situation. Sit sä ajat sen pois sieltä. Mä olin tässä tuohon. Maybe my idea. Yes, my idea. Oh, maybe do that. Joo. Koska mä en olekaan itse asiassa F4 ihan oikeasti, koska sä F4 niin... Then you can come into center. Yeah.